Mä oon HOPin toiminnanjohtaja Eveliina Hostila. No HOPE järjestönä tekee vastuullista työtä lähtökohtaisesti. Kannetaan sosiaalista vastuuta ja myös kestävän kehityksen teemoja. Meidän kierrätysteemalla toiselle tarpeeton on toiselle lahja. Mutta me halutaan myös kehittää meidän vastuullisuutta niin, että se kulkee kaikissa meidän toiminnoissa mukana. Me lähdettiin Inna Duelin kanssa tekemään kaksoisolennaisuusarviota ja se oli lähtölaukaus meidän vastuullisuustyölle. Saatiin osallistettua meidän tärkeitä sidosryhmiä mukaan ja saatiin heidän näkemyksiä työn pohjaksi, mikä on valtavan tärkeää, koska monesti on niin, että muilla on sellaista näkemystä, mitä meillä ei sisältäpäin välttämättä olekaan. Me saatiin vastuullisuusteemoihin liittyvää dataa, eli sidosryhmien aitoja näkemyksiä siitä, että mitkä asiat he kokee tärkeiksi HOPessa ja mitä me voitaisiin vielä kehittää. Yhteistyö oli innostavaa ja siinä oppi itse valtavasti. Ja mä jotenkin koin, että Inna Duelin tiimin kanssa niin meillä oli hyvä vuorovaikutus ja prosessi eteni mallikkaasti ja vielä sen jälkeenkin saatiin lisätietoja. Vastuullisuudesta innostuttiin jo alkuvaiheessa ja se innostus on kyllä kantanut nyt pitemmällekin meidän tavoitteiden asettamiseen. Mutta Inna Duelilla oli tosi vahvaa ammattitaitoa tämän aiheen parissa ja me saatiin siitä parhaat palat käyttöömme. Prosessimainen työstö jatkossa, mikä ei varmaan koskaan tule päättymään, nyt se on saatu hyvään alkuun. Muun muassa meillä on kuukausilahjoittaminen tulossa valikoimaan, eli semmoinen, mitä sieltä vahvasti nousi esille, niin otettiin siitä koppia ja lähdetään työstämään. Me ollaan opittu paljon ylipäänsä osallistamisesta ja nimenomaan tällaisen niin kuin prosessiin osallistamisesta ja siitä tärkeydestä, että saadaan eri näkökulmista tietoa. Vastuullisuustyö meillä on käynnistynyt ja sitä jatketaan edelleen, mutta mä koen tosi tärkeänä, että me pystytään viestimään meidän teoista oikeastaan uudella tasolla, eli sillä tasolla, mitä vastuullisuudesta nykypäivänä yhteiskunnassa pitäisi viestiä. Tiedetään, että järjestöt on vastuullisia toimijoita ja tekee sosiaalisesti vastuullista työtä, ja meillä tietysti kestävä kehitys on siinä vahvasti mukana myös, mutta se, että me saadaan prosessien kautta dataa tuotettua ja sitä kautta tavoitteita ja mittareita sitten myöhemmin vielä tämän aiheen parissa, niin se on tärkeää. Ihan yhtä lailla kuin yrityksissä puhutaan vastuullisuudesta, niin kyllä järjestöt mun mielestä saa kulkea siinä perässä. Mä koen, että paitsi niiden vastausten lisäksi, niin kyllähän osallistaminen, kysyminen ja kuunteleminen ja tässä tapauksessa tietysti sitten tulosten viestiminen, että heidän vastaukset on otettu huomioon, niin lisää myös vuorovaikutusta. Että jokainen kohtaaminen osaltaan helpottaa sitten jatkovuorovaikutusta, että on ehkä helpompi ottaa yhteyttä meihin ja kertoa sitten kehittämisnäkökulmia myöhemminkin. No mä tietysti katson järjestökentän näkökulmasta asioita ja tiedostan hyvin sen, että järjestöiden täytyy tehdä vastuullisuutta jatkossa näkyväksi. Suosittelen hyvän työn näkyväksi tekemistä ja edelleen kehittämistä, koska sitähän tämä nimenomaan on. Ajattelen, että kaikkien toimijoiden, yhdistysten, yritysten kannattaa ja pitääkin nostaa vastuullisuutta esille ja mitata sitä, keskittyä siihen, että toiminta on vastuullista. Ja ainakin tämä toimintatapa, millä me toteutettiin, niin sopii hyvin pienillekin yrityksille. Meillä oli 2 henkilöä tätä tekemässä ja kuitenkin sitten osallistamista saatiin tosi laajasti tämän menetelmän ja työkalun avulla toteutettua.